Tiesitkö, että voit tehdä helposti ilmoitukset työttömyysvakuutusrahastolle sähköisen asiointipalvelumme kautta? Pääset palveluun osoitteesta www.tvr.fi. Kirjautuminen palveluun tapahtuu katsotunnisteella tai vaihtoehtoisesti verkkopankkitunnuksilla. Jos haluat kirjautua palveluun katsotunnisteella, tarvitset valtuutuksen hoitaa työttömyysvakuutusmaksuasioita. Lisätietoa saat Verohallinnon katsotuesta. Voit vaihtoehtoisesti kirjautua palveluun myös verkkopankkitunnuksin. Henkilötyönantajat voivat ilmoittaa tietoja verkkopankkitunnuksilla. Myös yrityksen tietoja voi pääsääntöisesti ilmoittaa pankkitunnuksin. Valitse kohta yrityksen tai yhteisön edustaja ja merkitse työnantajan Y-tunnus ja nimi. Huomaathan, ettei yrityksen tilinumeroa ole mahdollista ilmoittaa verkkopankkitunnuksin. Voit toimittaa sähköisen asiointipalvelun kautta työttömyysvakuutusmaksun ennakon hakemus- tai muutosilmoituksen, palkkasummailmoituksen toteutuneista palkoista, koulutuskorvaushakemuksen, tilinumeroilmoituksen tai päivittää yhteystietojasi. Tarkistathan, että lomakkeella on täytettynä tarvittavat tiedot. Vinkkejä lomakkeen täyttöön löydät aina kysymysmerkkien takaa. Esikatsele lomake aina ennen sen lähettämistä. Lomake ei arkistoidu palveluun, mutta voit tallentaa tai tulostaa sen itsellesi. Voit myös lähettää vaihtoehtoisesti lomakkeen haluamaasi sähköpostiosoitteeseen. Autamme mielellämme sinua työttömyysvakuutusmaksuasioissa. Lisätietoa työttömyysvakuutusmaksusta saat osoitteesta www.tvr.fi.